Oltiin poikien kanssa meidän taloyhtiön pihagrillillä. Ja mukavasti aika sinne grillatessa kului. Ja kyllähän makkara maistui. Se on hyvää. Hyvä! Niin justi. Yeah! Keskusteltiin Teemun, Joonan ja Miikan kanssa muun muassa sinapeista. Tuntuivat pojat asiantuntijoita olevan. Nyt oli mulla mukana Turun punaista. Teemu sanoi, että se on parempaa kuin vihreä, jota mulla oli grillillä viime kerralla. Selitin, että piti olla just sitä vihreätä, kun oli mummukin mukana, ja Pirjo mummu tykkää enemmän just siitä. Joona kertoili, että heillä on kotona tosi väkevää sinappia. Kipusinappia kuulemma. Kipusinappi on tulista. On vai? Isoveli Teemu Teppana ja keskimmäinen Joona Jonttu puhuu usein vähän hiljempaa, että mikki ei niin hyvin tallentanut. Mutta kun juniori Miksupoika eli Miika avaa suunsa, niin johan kuuluu. Mennä sun kanssa pommittelemaan. Ei. Mun kanssa vai? Mihin me mennään pommittelemaan? Kerros mulle. Hei, jälkeen mennään pommittelemaan. Aha. Pommittelun tärkein on raketti. Loppupeleissä ilmaantui yksi iso amppari paikalle ja sitä vähän varottiin. Varo Miika. Mäki poistui välillä takavasemmalle liikatuttavuutta tekevän isohkon ampiaisen johdosta. Ei ne niin hauskoja aina kyllä oo. Nyt se tuli päähän. Harvoin. Mun päähän. Onko sun päässä vielä? No se lähti pois, onneksi.